Jes, ja sitten ollaan tämmöisessä paikassa, eli Kellan koski on kyseessä tällä kertaa. Tuolla näkyy takana kojussa on romut. Romuja on vähän levitelty jo siihen ja kuvaillaan täällä vähän juttuja. Tää on tämmönen, mikä tää nyt on, joka kesäinen traditio pitää käydä aina Taikinaisilla, Siikakoskella, Kellan koskella. Häyryärannassa kuvailemassa, ihan vaan lentelemässä ja ottamassa filmin pätkää ja eipä siinä sen kummempaa muuta kuin kuhaa tekee. Kivaa tää on kuvailla ja pistää edittipöydälle ja sitten pistää se YouTubeen. Siinäpä se YouTube-idea on, tubettajan idea. Tee jotakin nauhalle, mikä on kivaa ja pistä se maailmalle. Helppo ja yksinkertaista. Nyt en yhtään tiedä, pitää etukäteen pahoitella mahdollisesta äänestä. Ei ole ihan maailman paras mikki tämmöiseen paikkaan, mutta katsotaan, jos saadaan jotain selvää. Nyt lähdetään taivaalle, lennellään vähän aikaa ja sit otetaan lisää hölpötystä. Itse tämäkin kohde on ihan näppärä paikka, jos tykkää kalastuksesta. Täällä muistaakseni saa myös kalastaa. Konneveden kosket, kun etit Googlesta, niin sieltä löytyy lisätietoja. Lainatakseni Jaakko Parantaista itse aiheesta en tiedä yhtään mitään, mutta kumminkin. Jaa. Täällä on vedet noussut sen verran pinnalla, että tuonne ennen pääs kävellen pitkin, mutta nyt ei sitten näköjään enää pääse. Minkäs teet? Sitten kertaa tuonne toiselle puolelle ja käydä siellä. Joo, näin me tehdään. Jatketaan kohta. Kalastuslaiturit. Lähdetään sinne. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Tosiaan paikkana tää on oikein hieno. Täällä on kaikki, mitä tarvii. On mökki. Pystyy yöpymään. On saunaa. Pääsee uimaan. Jos haluaa koskessa uja vastavirtaa, niin ei muuta kuin antaa mennä vaan. Minä en lähde siihen touhuun. En kyllä varmaan lähde tännekään touhuun, jos täällä on tämän verran paskaa. Katsotaan, päästäänkö me eteenpäin. Täällä on pitkospuita.
Toivottavasti ei upota. Hyvä. Täällä on vissiin ottanut vähän myrsky, puuta nurin ja niin poispäin. Kyllä. Löydettäisikö me ensimmäinen poikkipuu tuolta ja voitais käydä siellä. Ei me kyllä varmaan käydä. Käydään tuossa rannassa ja siitä sitten takaisin päin. Olisi pitänyt varmaan ottaa kumpparit mukaan, niin olisi ollut helpompi. Yleensä kala-alueella käytetään mieluummin varmaan näitä kumppareita. Joo. No se oli semmonen, se näkyy tuolla ilmakuvassa droneilla, mitä otin äsken, niin sieltä löytyy, minkä näköistä tuolla on. Ei me lähdetä tonne päin enempää näillä lippaskengillä. Lähdetään takaisin päin ja käydään tuolla toisessa päässä koskeen. Tietoisku, miten toimii sähkövoimalla, kun se on kosken kupeessa. Tuolla näkyy tuolla taustalla koski, siitä lähtee tommonen uoma tälle puolelle. Siihen on laitettu maata väliin, eli sinne ohjataan vettä. Tossa on laitos, vesi tulee pihalle ja sähköpiuha lähtee jostakin jonnekin. Varmaan maa-alaisesti tonne ja sit siitä lähtee maailmalle. Niin toimii sähkö. Tai niin tuotetaan sähköä. Ja siellä meillä onkin yksi kalastaja, eli ei me sitten näköjään mennäkään enempää sinne. Se oli sitten siinä. Ei mennä häntä häirittämään, annetaan hänen kalastaa rauhassa. Katsotaan, keksitäänkö me mitään muuta järkevää enää. Noin. Nyt on tämä reissu kuvailtu ja filmailtu. Tässä on vielä nopsaa, miltä tämä piha näyttää tässä. Tuolta tullaan ja tässä on parkkipaikkaa ja vanha ja latoa ja tuossa on sitten kämppä. Siellä voi vissiin järjestää jotain juttuja. Mä en sen tarkemmin tiedä tästäkään aiheesta. Tuskin erottuu kuin ND-filtteri, mutta kumminkin. Tossa on vielä kyltitkin näköjään. Kellankoski voimalaitos, nuotiopaikka, kalastuslaiturit, sauna, WC. Loistavaa. Ei tosiaan päästy tonne toiseen paikkaan kuvailemaan, kun siellä oli kalastajat kalastamassa, niin minkäs teet? Annetaan heille kalastusrauha ja lähdetään myö matkalla eteenpäin ja jatketaan kohti uusia videoita.